Moro! Taas on se aika kuukaudessa, eli tervetuloa marraskuun osinkovideon pariin. Jos lokakuu oli iso kuukausi osinkojen osalta, niin marraskuu ei myöskään ole mikään huono. Toki marraskuun osingoilla ei tule makselemaan esimerkiksi kuukauden ruokia ja mahdollisia harrastuksia, mutta tämä on tosi tosi hyvä alku sille, että ehkä tulevaisuudessa se olisi myöskin mahdollista marraskuun osalta. Tai no oikeastaan kvartaalin toisen kuukauden osalta. Mutta sen pidemmittä puheitta siihen videoaiheeseen, jonka takia todennäköisesti sä avasit tämän videon. Mä tuun poimimaan tällä videolla muutamia osingonmaksajia marraskuun ajalta, ja videon lopussa tai jossain vaiheessa videoa mä tuun paljastamaan sen, että kuinka paljon osinkoja mä sain kokonaisuudessaan marraskuun aikana. Ja itse asiassa ennen kuin mennään siihen itse videon aiheeseen, niin pistä videolle peukkua, se kulma auttaa YouTube-algoritmin kanssa, että nämä videot tulee enemmän esille tai jotain, en tiedä. Sitten siihen aiheeseen. Eli isoimpana osingonmaksajana mulla oli Omega Healthcare Investors, jota mä tankkasinkin aika reippaasti syys- ja lokakuussa. Ja jos te haluatte kuulla enemmän aiheesta, että mitkä on ne syyt niiden ostojen takana, niin tosta vai tosta. Jommalta kummalta puolta kuitenkin niin te pääsette katsomaan Q3:n osinkovideon, jossa mä perustelen niitä syitä, että minkä takia mä oon ostanut justiin Omega Healthcarea siinä vaiheessa. Näin tankkausten jälkeen Omega Healthcare maksoi mulle yhteensä $45.50 osinkoja tässä kuussa, tai oikeastaan marraskuun aikana. Toisena osingonmaksana, jonka mä nostan tällä videolla, oli National Retail Properties, joka oli pitkään mun käytännössä kvartaalin toisen kuukauden isoin osingon maksaja. NNN maksoi mulle osinkoja yhteensä $26.50. Tämän lisäksi Q3:lla mä tankkasin AppVietä, joka maksoi mulle nytten osinkoja yhteensä noin $22. Sitten yksi, minkä mä haluan nostaa, on Apple. Mä oon käytännössä ollut aikamoinen Apple fanboy ja mä tykkään Applen tuotteista. Mun tietokone, kännykkä on Apple käytännössä. Jos joku kysyy multa hyvää tietokonetta tai hyvää puhelinta, niin mä todennäköisesti tuun suosittelemaan Apple, ellei se käyttötarkoitus ole jotain aivan muuta kuin sitä peruskäyttöä. Okei, niistä puhelimista ja tietokoneista saa maksaa ehkä normaalia enemmän verrattuna PC-koneeseen, mutta ne kestää. Ne on hyvälaatuisia. Ja Apple maksoi mulle osinkoja yhteensä $3.74. Mun mielestä nämä neljä yhtiötä myöskin kuvaa aika hyvin periaatteessa osinkosijoittajaa tai sitä, että kuinka isosti erilaisia ratkaisuja voi tehdä osinkosijoittajana. Ja minkä takia ne kuvaa tosi hyvin sitä on se, että mulla on jokaisessa näissä suurin piirtein samankokoinen positio. Noin 2000-2500 euroa tällä hetkellä. Mutta silti Omega Healthcare Investors maksaa reippaasti eniten osinkoa mulle aina kvartaalin toisena kuukautena. Eli periaatteessa mikä mun mielestä jokaisen osinkosijoittajan pitäisi oppia, minkä mä opin ehkä itse kantapään kautta, on se, että ei pidä ikinä juosta niiden korkeiden osinkotuottojen perässä, vaan sillä ostolla pitää olla myöskin joku tarkoitus. Sun pitää itse uskoa siihen liikeideaan, siihen bisnekseen, mitä se yritys tekee. Ja yleensäkin sillä, että yhtiöllä on tosi korkea osinkotuotto, niin siihen on joku syy. Siellä yrityksen taustalla saattaa olla riskejä. Niin kuin Ohin kohdalla, siellä on riskejä tietyissä liiketoiminnoissa tai tietyissä kiinteistöissä, että ne menettää mahdollisesti ne vuokralaiset. Ja jos se riski realisoituu, niin samalla todennäköisesti myöskin osinkotuotto tulee tulemaan alaspäin. Ja kvartaaleittain maksettava osinko tulee tippumaan alaspäin. Mutta toisaalta, jos se riski ei realisoidu, niin tuossa on ihan älytön potentiaali tulevaisuutta varten. Se toinen riski tai toinen syy, minkä takia se osinkotuotto voi olla todella todella korkea, on se, että sijoittajat ei oikeasti enää usko siihen yritykseen. Yritys ehkä yrittää jollain tavalla kompensoida sitä, että se saisi sijoittajia vielä puolellensa, tai sitten se maksaa ihan liian korkeata osinkoa verrattuna niiden tulokseen. Yritys on mahdollisesti ehkä lainaantunut, ja
se osinko on vaan semmoinen, jolla yrittää ehkä houkutella joku sijoittaja vielä mukaan sinne. Ja nämä kaksi on ehkä semmoisia, mitä pitää sen sijoittaja itsekin katsoa, että sun pitää olla myöskin valppaana siihen, että sä oot myöskin tekemässä niitä muutoksia sen salkussa. Ja se, että älkää juosko sen pelkän osinkotuoton perässä. Siellä on yleensäkin joku syy, minkä takia joku yhtiö maksaa tosi tosi korkeata osinkoa. Jos se osinko on vaikka 20%, niin todennäköisesti se business ei ole enää hirveän terveellä pohjalla, ellei kyseessä ole joku pörssiromahus just sillä hetkellä. Esimerkiksi korona-aikaa REIT-yhtiöitä saattoi saada sille, että ne maksoi 15% osinkotuottoa. Ne maksoi 20% osinkotuottoa. Mutta se johtui ihan vain siitä, että markkina pelkäsi niin paljon sillä hetkellä. Mutta se riski ei ollut tavallaan realisoitunut välttämättä niiden yrityksien toimintaan kunnolla. Sitten vielä niitä osinkoja, eli nosto kuukausittain maksavasta osinkoyhtiöstä, eli EPR Propertiesistä. Ja EPR on itse asiassa palannut takaisin osingonmaksujen gameen, ja EPRstä mä sain yhteensä $2.25 osinkoja. EPR on siis elämysreityhtiö, tai viihdereityhtiö. Miten se ikinä haluaa sanoakaan, niin omilla verkkosivuilla ne kuvaa itseänsä elämysreityhtiöksi. EPR on yksi isoimmista vuokralaisista AMC, jonka business on oikeasti elokuva, teatteri, liiketoiminta. Esimerkiksi AMC mun ymmärryksen mukaan omistaa Finkinon. Ja EPR siis vuokraa AMC:lle ne teatterit. Jotkut teistä saattaa tuntea ehkä AMC:n Wall Street Betsistä, Redditistä. Ehkä tälleen periaatteessa arkikielellä voisi sanoa, että se kuuluu Redditin memestocks-listaan. Ja jälkiviisana olisi voinut ehkä sanoa, että EPR olisi pitänyt ostaa tosi tosi isolla kädellä koronadipistä. Yrityksen kurssi on käytännössä raketoinut sen jälkeen. Mutta ainakaan henkilökohtaisesti mulla ei riittänyt niin sanotusti bolseja ostaa yhtiötä, jonka käytännössä koko liiketoiminta laitettiin säppiin. Et ne ei pystynyt tekemään mitään bisnestä. Elokuvateatterit oli lukossa, kaikki elämykset oli lukossa. Kukaan ei voinut tehdä mitään tämmöistä. Mun korvissa se kuulosti liian riskiseltä sijoitukselta. Ja tietenkin jälkitreidaus on aina helppoa, joten voi sanoa, että olisi kannattanut ostaa EPR:ää sieltä koronadipin pohjista. EPR on myöskin paljon paljon muuta kuin AMC ja ne elokuvateatterit. Eli EPR omistaa myöskin Topgolfin kiinteistöt. Ja Topgolf on siis tämmönen golf range ravintola business, joka on ainakin ehkä meille golfaajille jossain määrässä tuttu. Olisi ainakin henkilökohtaisesti tosi tosi kivaa päästä jossain vaiheessa kokeilemaan Topgolfin rangeja. Tämän lisäksi EPR omistaa 13 laskettelukeskusta. Ja vanhana laskettelijana mun mielestä ehkä tunnetuin on Northstar. Nämä laskettelukeskukset kaikki on Jenkeissä. Niitä löytyy länsirannikolta ja itärannikolta laskettelukeskuksia pitkälti. Ja nämä kolme edellä mainittua on myöskin EPR:n isoimmat vuokranmaksajat, tai ne, jotka tuo eniten rahaa sinne liikevaihtoon. Teatterit, eli käytännössä AMC, toi liikevaihtoon 44%. Ruoka ja huvittelu, eli käytännössä Topgolfi, toi 28%, ja laskettelu 8%. Ja jos me kuunnellaan näitä lukuja, niin mun mielestä on helppokin sanoa, että yritys oli todella todella riskisessä sijoitus siellä koronadipin pohjissa. Mut sit siihen, että kuinka paljon osinkoja mä sain kokonaisuudessaan. Kokonaisuudessaan mä sain osinkoja $152.35. Euroissa tää tekee noin 134,5 euroa. Siitä lähtee toki verot. Mut tällä 134 tai noin 110 eurolla sitä kustantaa jo aika paljon kuukauden venoista. Toki tässä yhtälössä myöskin se, että dollari on noussut todella paljon suhteessa euroon, on myöskin satanut mun laariin. Mut sen kolikon kääntöpuoli on käytännössä se, että nytten kun periaatteessa mä en saa yhtä paljon dollareita yhdellä eurolla, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että aina kun mä ostan yhtiöitä Jenkeistä, niin mä maksan sitä teoriassa enemmän kuin vaikka viime kesänä, kun dollari tosi heikko eurosuhteessa. Eli viime kesänä yhdellä eurolla sai noin $0.80, tällä hetkellä yhdellä eurolla saa noin $0.90. Eli
siinä on tapahtunut aika paljon kurssimuutosta siinä yhtälössä, jos se haluaa silleen sanoa. Ja se periaatteessa sataa sen osalta laaria, että mä saan enemmän euromääräisiä osinkoja, mutta sitten taas kaikki ostaminen on vähän kalliimpaa. Elikkä ne ei ole enää valuuttakurssi alennusmyynnissä ne osakkeet. Ja sitten niihin ostoihin. Ja mulle periaatteessa sijoittamisessa, ehkä jotkut on saattanut huomata, niin aika tärkeä asia on se, että yhtiö maksaa mulle osinkoa. Mutta se ei ole kuitenkaan kaikki kaikessa. Elikkä mun mielestä sen yhtiön pitää taata myöskin tulevaisuus, että se voi kasvaa. Se, että yhtiö maksaa osinkoa, niin mä voin periaatteessa karsia vähän sitä mahdollista kurssinousua, mutta mun mielipide on se, että siinä pitää olla jonkun verran potentiaalia, että se yritys maksaa mahdollisesti kasvavaa osinkoa, plus että sen kurssi tulee nousemaan ylöspäin. Eli nää sanottua niihin marraskuun ostoihin. Marraskuussa mä ostin vielä pienen positio on Omega Healthcarea, koska se dippasi jonkun verran, mutta tästä ei se enempää, eli menkää katsoa toi Q3-video, jos te haluatte kuulla lisää niistä syistä, että minkä takia mä oon ostanut Omega Healthcare Investorsia. Se periaatteessa syy, minkä takia mä ostin sitä, ei ole muuttunut mihinkään tässä parin kuukauden aikana. Mutta siellä tuli myöskin positiivisia uutisia, eli yhtiön toimitusjohtaja sanoi viime yhtiökokouksessa, että todennäköisesti mitään osingonleikkausta ei tarvitse tehdä, eli se tulevaisuus alkaa ehkä näyttää himpun verran positiivisemmalta ohin kannalta. Sitten pienet lisäykset Visi Propertiesia ja Medical Properties Inc:ia. Niistäkin enemmän sillä Q3-videolla. Mutta sitten kuun lopussa mä aloitin tankkaukset VP Carryin, joka on REIT-yhtiö, kiinteistösijoitusyhtiö. Kyseessä on siis Net Lease REITti, joka vuokraa käytännössä koko kiinteistön yhdelle vuokralaiselle. Ja sen vuokralaisen tehtäväksi jää hoitaa sen kiinteistön kaikki kulut, eli esimerkiksi vakuutukset, verot, kunnossapito, YMS, tietenkin vuokran lisäksi. Eli se on periaatteessa kiinteistösijoitusyhtiöistä tai kiinteistösijoitusyhtiö kategoriassa tosi tosi helppo ja turvallinen tapa sijoittaa kiinteistöihin. Kaikki juokseva kulu menee vuokralaisen piikkiin. VP Carryn portfolio on myöskin tosi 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 hajautettu. Tällä hetkellä vuokrista tulee 25% teollisuuskiinteistöistä, 24% varastokiinteistöistä, 21% toimistoista, 17% ostoskeskuksista ja 5% varastohotelleista. Ja siis varastohotellillahan tarkoitetaan semmoista, että sä vuokraat jonkun varastotilan yksityishenkilönä esimerkiksi, viet sinne sun kamat. Eli se ei ole semmoinen, jonka joku iso korporaatio on vuokranut itsellensä varastoksi, vaan mitä näitä on. Suomessakin on joitakin toimijoita, jotka vuokraa jonkun pienen kopin, jonne sä voit vie sun vaikka talvirenkaat, jos sulla ei ole omaa varastoa vaikka sun omassa kämpässä. Tai varastossa ei ole tilaa. Niin tätä tarkoitetaan varastohotellilla. Loput vuokrista tulee käytännössä muilta toimialoilta tai muusta liiketoiminnasta. Tämän lisäksi VPC:n liikevaihosta noin 37% tulee muualta kuin Jenkeistä. Ja suurin osa tästä on Euroopasta. Eli tämän niin kuin periaatteessa toimialan hajautuksen lisäksi VPC:llä saa myöskin maantieteellistä hajautusta REIT-kiinteistöissä. Eli käytännössä me voidaan puhua tosi tosi hajautetusta kiinteistöportfoliosta, kun sijoittaa VPC:hen. Jos me verrataan esimerkiksi periaatteessa ehkä isoimpaan kilpailijaan, Realty Income Corporationiin, jolla kiinteistöjen hajautus on huomattavasti pienempi, ne on spesialisoitunut vain muutamaan eri kiinteistökategoriaan, ja niillä suurin osa liiketoiminnasta tulee Jenkeistä. VPC:llä sä saat Euroopan ja Jenkit, ja tuhannesti periaatteessa kiinteistöjä, jotka on ihan eri kategorioilla. Toki sulla katsojana voi nousta ehkä vähän karvat pystyyn siinä, että yrityksellä on aika iso positio toimistotiloissa. Mutta tällä hetkellä kuitenkin periaatteessa näiden kaikkien kiinteistöjen yhteenlaskettu vuokrausaste on noin 99%. Ja se vuokran keräysaste, että kuinka paljon ne vuokralaiset maksaa sitä vuokraa, että normaalista, on 99,50%. Tai siitä, kuinka paljon on sovittu, että maksetaan vuokria. Eli käytännössä niitä laiminlyöntejä ei ole juuri ollenkaan. Ja käytännössä kirsikkana kakuun päällä VPC-vuokralaisilla on keskimäärin 10,5 vuoden vuokrasopimukset niihin kiinteistöihin.
Tokihan nyt vuokrasopimukset saattaa päästä eroon, vaikka vuokra-aikaa olisi jäljellä, mutta yleensäkin niissä tapauksissa aika julmettomat sakkomaksut. Ja toisaalta monet kiinteistöt voi ehkä periaatteessa konvertoida johonkin toiseen tyyppiin, jos oikeasti pahin mahdollinen tapahtuu. Tai sitten ne voi myyä, ostaa sillä rahalla jotain toista. Ja tämän kaiken kukkuras yritys on tänä vuonna investoinut 1,2 miljardilla dollarilla. Ja tämä siis 1,2 miljardia dollaria on ensimmäiseltä kolmelta vuosineljännekseltä. Eli käytännössä tämän loppuvuoden investoinnit puuttuu vielä tästä. Tuo on ensimmäisen 9 kuukauden investoinnit, joka on ihan älytön summa. Näin koko kiinteistöposition arvo, tai sen portfolioarvo, on noin 21 miljardia dollaria. Eli tavallaan VPC on investoinut noin 5% niiden koko portfoliosta tänä vuonna, joka on ainakin mulle aika tajun räjäyttävää. Ja tämä kiinteistöportfolio koostuu 1266 eri kiinteistöstä. Eli voidaan puhua aika isosta tekijästä. Ja koska mä henkilökohtaisesti olen osinkosijoittajalle, mulle se osinko on suhteellisen tärkeä. VPC on myöskin korottanut niiden osinkoa viimeiset 23 vuotta putkeen, joka on aika tosi hyvä juttu osinkosijoittajalle. Ja tämän lisäksi yritys maksaa himpun verran yli 5% osinkotuottoa per vuosi tämän hetken kurssilla, tämän hetken osinkotuotolla. Eli käytännössä siis yrityksen business on kasvanut, ne kerää melkein 100% vuokrista, niiden vuokrausaste on lähestulkoon 100, mutta silti yrityksen kurssi on noin 15% ennen koronaa tason alapuolella, joka on mun mielestä aika älytöntä. Tämän lisäksi analyytikoiden tavoitehinnat on noin 10-15% tämänhetkistä kurssia yläpuolella. Eli selvästikin ihmiset näkee, analyytikot näkee, ja ehkä jossain määrin munkin mielestä yhtiö on jonkun verran aliarvostettu, ja nousuvaraa mahdollisesti voisi olla. Jos katsoo vaikka Seeking Alphan artikkeleja, niin aika bullish meininki siellä tuntuu olevan niillä, jotka kirjoittaa paljon reiteistä. Jos verrataan esimerkiksi niihin isoimpiin kilpailijoihin, kuten vaikka Realty Income Corporationiin. Näin lisäksi mä nappasin pikkupalan Norrhydrosta ja IPOsta. Ja tämän hetken markkinatilanteen mukaan Norrhydro on ainakin hetkeksi, ainakin omalla kohdalla, suurella todennäköisyydellä viimeinen IPO, mihin mä tuun osallistumaan. Käytännössä markkinariskit ainakin mun mielestä tällä hetkellä alkaa olemaan korkeita. Me nakutellaan vähän väliä all time highta. Täällä on uusi variantti. Periaatteessa isoissa indekseissä 5 tekkiyhtiöä on paukuttanut käytännössä kaikki tulokset tälle vuodelle. Eli kaikki ei välttämättä tee hirveätä tulosta. Tai sen niin kuin kurssinousun perusteella tulleet tulokset on tullut 5 isoimmasta yhtiöstä. Kaikki on tekkiä. Niin mä näen aika paljon riskejä tässä markkinassa itse. Joten mä en enää sijoita periaatteessa IPOihin juuri ollenkaan. Isoin syy siihen on myöskin se, että meillä periaatteessa pankissa työskentelevillä on kuukauden sääntö. Eli jos me ostetaan jotain, me joudutaan pitää sitä osaketta kuukauden. Jos markkina alkaa ryttisemään, niin ainakin mä näen sen silleen, että siinä vaiheessa ensimmäisenä salkusta lähtee menemään ne isoimman riskin osakkeet, eli mun mielestä IPOt, koska niillä ei, tai IPO-osakkeet, koska niillä ei välttämättä niillä yhtiöillä ole vielä kunnon bisnestä siinä vaiheessa. Vaan se on periaatteessa lupaus siitä, että ehkä tulevaisuudessa niillä tulee olemaan voittava tuote. Niin ainakin mä itse sijoittajana ekana heivaisin ne pois, ja ne kulmakiveet säilyttäisin siellä, ellei jotain muutu niissä itse yhtiöissä. Mutta me aletaan olemaan aika lailla loppusuoralla tämän videon osalta. Viimeisenä nopea katsaus salkuarvoon. Aikamoista nousua on ollut. Naputellaan jo melkein 80 tonnia salkuarvossa tällä hetkellä. Jos mä muistan ihan väärin, niin mun tavoite tälle vuodelle oli 65 kiloa. Elikkä aika heittämällä mennään sen ohi. Mä voisin tehdä vielä ennen vuoden vaihetta periaatteessa sen tavoitevideon, mitkä kaikki mä oon tavoitteista saavuttanut, mitä mä en oo saavuttanut. Ainakin yksi tavoite on tosi kaukana siitä, mitä mä asetin. Mutta mulla ei tän enempää. Pistä videolle peukkua ja kommenttia. Se nähtävästi tosiaan boostaa sitä YouTube-algoritmia ja me nähdään seuraavalla videolla. Moro!